Mä sain aamulla viestin mun Facebookiin, jossa mua pyydettiin lukemaan sellainen uutinen Ylen sivulta Lahden kaupungin tapahtumista. No kyllä mä osasin jo ton uutisen otsikon perusteella päätellä, että millaisesta asiasta on kyse. Jätkät heittelee ilotulitusraketteja, pukeutuu kaapuihin ja käy käsiksi ihmisiin. Ajattelematta yhtään niitä seurauksia, mitä tästä aiheutuu, kun te teette tämmöisiä tekoja. Varsinkin se, että nimenomaan teette sen median kameroiden edessä. Te teette niin monen muun asiallisesti maahanmuuttopolitiikasta keskustelevan elämästä vaikeampaa täällä. Täällä on sellaiset mediat kuin Helsingin Sanomat, Yle ja Hufvudstadsbladet, jotka nimenomaan etsii näitä virheitä. Ja me, jotka puolustellaan sitä, niin me yritetään sanoa, että nämä on yksittäistapauksia. No, näitä yksittäistapauksia on tullut aivan törkeän paljon, että vähän vaikea pojat enää puolustella teitä yhtään mistään. Teidän pitäisi muistaa se kuitenkin, että olette median silmän alla edelleen. Te tulette olemaan aika pitkään tuon median silmän alla. Tuo vähän erilainen tapa toimia kuin mitä on hyväksyttävää. Jokainen meistä tekee virheitä, mutta en mä ole ikinä tehnyt mitään tollasta. Ei mun kaverit ole tullut kannustaa mua heittelee ilotulitusraketteja. Et kattokaa millaisten kavereiden kanssa te oikein liikutte. Eihän niistä seurauksista. Harvoin te joudutte niistä vastaan. Ne on täysin muut ihmiset. Ihmiset, jotka haluaa poliittisin ja rauhanomaisin keinoin vaikuttaa maahanmuuttopolitiikkaan. Me joudutaan niistä hirveeseen ristituleen. Ja meitäkin syytellään aiheetta noista asioista. Jos joku meistä joskus joutuu jonkun hyökkäyksen kohteeksi, te saatte syyttää sit ihan itteenne. Teille jatkuvasti todistellaan, kuinka mukava paikka tämä Suomi kuitenkin on. Ja demokratia ja rauhanomainen vaikuttaminen toimii täällä. Te ette näe sitä arvoa vielä. Miettikää nyt pari kertaa, niin kun lähette tuollaiseen meininkään mukaan. Jos te olette lähellä, joutuu johonkin ilotulitusleikkeihin ja teidän kaverit ei tule siihen väliin estää sitä, vaan kannustaa teitä, niin kattokaa vähän ympärillinen, että millaisia kavereita teillä oikein on. Te saatte mussa esille semmoisen turhautumisen, mistä mä en itsekään tykkää. Mä en tykkää rasismista, mä en tykkää natsikorteista, mutta te annatte panoksia niille. Teitä on ihan helvetin vaikea lähteä puolustamaan, jätkät hei. Kaikilla meillä on asiat muutenkin aika huonosti, ja tota menoa te ette yhtään paranna niitä.